Se oli sitten sunnuntai-aamu ja uuden vuoden päivä ja eilen oli kesäinen ilma ja tänä aamuna herättiin sitten tämmöseen, että nyt taitaa tulla sitten vissiin ensimmäinen lumi, joka tulee vähän enempi tässä. Saa sitten nähdä. Tästä pitäisi kohta lähteä tuonne liikenteeseenkin, mutta siellä näyttää olevan aika hiljasta. En sitten tiedä. Siinä on sen porot tossa. Nekin peittyy nyt lumeen. Ja tosiaan, se on tämmöstä ilmaa nyt. Täällä on pari astetta lämmintä. Se pitäisi kyllä mennä pakkasen puolelle tässä. Ja siinä on pensaatkin vähän kutistunut tuon kosteen lumen alla. Kun ei vaan lumitöihin joutuisi tässä, niin kaikki olisi hyvin. Tosiaan, lumiset tunnelmat on täällä tänä aamuna.